Kyllä mä oon Helmi ja nyt me sisustetaan tästä mun nukketalosta niin kun Barbie-talli. Ja tossa tämmönen aitaus. Tuolla kuuluu sen takia melu tuolla taustalla, koska Jeppe on siivoamassa. Jeppe on meidän robotti-imuri. Just. Mut joo, mä kuvaan nyt sen takia tälleen, jos ei mun kasvoi näy, kun muuten mä en pystyis kuvata, kun mä järjestelen, mutta tässä on ihan kauhea kaos. Tässä on tää mun pöytä, nukketalo, ovi ja tässä on mun tallialue ja tässä on sänky ja tuolla on kaapit. Mut tää on ihan sairaan sotkunen, mut suurin osa sotkusta lähtee pois, kun me aletaan vaan järjestelee. Eli eka nää vaaleanpunaiset. Mikä tossa on? Mikä sinä olet? Mikä sinä olet? Anyway. Mut nää portaat laitetaan tänne, kun tuolla on tommonen pieni rako. Niin tää portaiden yläpää tulee sinne. Noin. Täällä on tosiaan valot täällä, niin sen takia tässä onkin tuommoista, koska täällä on valot. Mut tämmöiset valot, tällaiset LED-valot, ja ne saa puhelimesta sitten aina päälle. Tässä keskikerroksessa ei ole, mutta sitten täällä yläkerroksessa vielä on. Tässä on tosiaan 3 kerrosta. Ja me pitäisi jotenkin saada, mä tiedän jo, että talli tulee olemaan tässä. Mut joo. Sisustetaan eka, mikä voitais, vaikka tää talli ite. Siinä nyt ei oo paljon sisustamista. Tai hei, sisustetaan tää, jos on semmonen. Siis mä oon tekemässä uutta kanavaa. Näytän nää kaikki hepot, mitä tulee. No, aivan sama. Mä näytän eka tässä videossa, että miten mä sisustan tän. Niin, joo. Nyt mä menen sitäkin seuraavaan sitäkin kanavaa. Mutta joo, tää meni vähän rikki. Nää on tosiaan tämmösiä loimia Barbie-hepoille. Mulla on aika vähän Barbie-heppoja. Mut kuitenkin tässä tulee yksityistalli. Tai no ei yksityistalli, mut tämän tyypin kaverit rupeaa käymään ratsastamassa. Nyt mä toistin aivan liikaa, mut se on joku semmonen kaikki tän tallin kanaviisit. No niin, ja nyt mä näytin tonkin. Ja nyt tonkin. Ihan oikeasti. Mä olen ihan sekaisin, mutta tää on tämmönen satula. No, ei mun varmaan tarvitse kertoa, mitä nämä on. Kyllä te varmaan tiedätte, mitä nämä on. Tosin tästä ette varmaan tiedä. Se on riimu. Itse asiassa ette varmaan tiedä, mikä tämäkään on. Nämä on suitset. Koska mä oon joutunut tekemään tätä aika paljon itekin, mut joo, kuitenkin. Mä teen ekana tällä tallialueella esittelyvideon, mut joo. Mä tiedän, tää on niinku Monster High kaappiin kuuluva, tommoseen kaappiin, mutta mä en ole käyttänyt tätä pitkään aikaan. Ihan sama. Wow. Sitten tähän tulee tää hoitopaikka. Niin tohon harjoiton, hei kypärä. Noin, mutta talli. Tämä talli. Tänne tulee. Mä otan vähän tuolta tallialueelta tämmöstä rehua. Ja siinä yhdessä videossa, missä me unboxattiin sleissejakin, niin tää on Petsien tämmönen, mut
Shop jotain. Shop Popris. Jotain tommosta. Mut joo, tää on tämmönen kori, josta nää nousee. Noita oli 2. Toisen sitten. Joo. Mut toi tonne. Sitten tässä on vettä. Mitä käy vaihtaa tää. Vessaan tultiin. No niin. Täällä on ruohonkorsi. Noin. Sitten tää on ihan tämmöstä. Onks tää näyttää mulle niinku enemmän pinkiltä, mutta joo. Ihan vähän tonne. No vettä, noin. Toi riittää. Noin. Joo. Ihan varovasti tästä kuljetaan tänne. Siis mä en tiedä. Tän ehkä pitäisi jo jonnekin tonne. Sit vesipippu jonnekin tonne. Joo. Siis tää on tallista. Tuosta ovesta. Tuosta valkoisen rakennuksen ovesta. Mutta tässä on joku toinenkin sama tyyppinen ainakin, mut joo. Nyt on maanantai ja on alkanut syyskuu. Yes. Mä oon odottanut, että on alkanut syyskuu. Siis en mä oo silleen odottanut. Mutta jep, minä tulen tänne. Vaikka sen ei pitäisi, vaikka se ei saisi tulla. Mut joo, sit tästä keittiöstä tosiaan tuli heppojen paikka. Laitan sinne nyt hepat. Ehkä mä voisin esitellä nämä hepat kuitenkin. Eli eka on tämmönen valkoinen hevonen, joka on ravi- tai estehevonen. En ole vielä oikein päättänyt, mutta kouluhevonen. Tän nimi on toi Vanilja. Ja Vanilja tulee tonne noin. Mä en tiedä missä Vaniljan sisko on. Ai tossa. Tää on Vaniljan sisko Mansikka. Ja Mansikka on samanlainen mitä Vanilja. Aika samantyyppinen, mutta eri värinen. Mä en tiedä miksi se on pinkki. Sit se on varmaan maalattu pinkki. Vitsit. Akku on vähissä. Mut joka tapauksessa tämmönen poni. Tää on valkoinen, tämmönen. Tän nimi on Lumi. Tää ei tarkenna. Tää tarkentaa tähän asti. Joo, tähän asti. Tähän asti. Joo, mutta kuitenkin aika tarkka kamera. Mut sitten tää tämmönen iso heppa. Tai oikeesti iso. Siis isompi kuin melkein isompi kuin Barbie. Siis tässä on Barbie. Tämä on tää tallinomistaja. Niin. Mutta on kyllä aika iso. Mutta ei kuitenkaan yhtä iso kuin Barbie. Miksi Jeppe meinaa tulla tänne? En tiedä, mutta joka tapauksessa tämän nimi on... Arvatkaas mikä? Tämän nimihän on Herttua. Mutta joo, Herttua. Siis mä en tiedä vielä onko tämän nimi Herttua vai Prinssi. Tälle sopisi kyllä Herttua. Joten ehkä se on Herttua. Joo, tommonen talli. Toivottavasti tää akku ei tule riittää muuten. Joten mä teen tän nopeasti. Tämmönen. Tää tulee kahvioon. Tässä on jotain kukkaa, jotain. Mut kuitenkin. Sitten kun me tullaan jouluna kotiin. Tai mä en tiedä lähetäänkö me jouluna johonkin. Mutta luultavasti lähetään.
Mut sit jos me lähdetään ja sit kun me jouluna tullaan kotiin tai joulun jälkeen, niin mä kuvaan semmosen videon, että niin kun mä laitan jotain niin kun hienoa, jotain semmoista niin kun, semmoista, mä laitan niin kun, mä esittelen ja ehkä unboxailenkin heppaa niitä sleissejä, jos mä saan joulupukilta sleissejä, mutta joo, muuten jouluaattona mä en kyllä kuvaa mitään videota, siis täällä on ihan hirveä säätö nyt. Noin. Ja sit mut tämmönen pöytä, tämmönen perus tohon. Toi kahvi on aika pieni, siko pieni. Otetaan sama. Mut seuraavaksi tulee nukkumatila. Ja tämän kokoinen sänky. Niin tämä tulee tähän. Tämmönen. Just joo, tää Popsuketin kuva irtos. Mut sit me laitetaan tämä verho. Siis tää on todella haastavaa yhdellä kädellä. Mä laitan tän nyt kuvaamaan kattoputkiksi aikaa, mutta mä näytän sen kyllä sit lopulta, minkälainen tää on. No niin, tommonen kiva verho. Sitten tähän alas tulee peti, ja tämmönen pitkä juttu peittona. No, kun toi on oikeesti patja, on tommonen lyhyempikin, se varmaan pitäisi olla peitto ja sitten on 2 tyynyä. Mut joo. Sitten on tämmönen sohva, tämmönen liila kiva sohva. Sitten tulee tämmönen taso. Tää tulee niinku tohon kohtaan. Tohon pölyinen. Anyway. Se on superpölyinen. Sormassa on sitä. Sitten on tämmönen söpö. Täällä toisella puolella on tämmönen. Noin. Pikku telkkari. Sitten tämmönen puinen itse maalattu nojatuoli tonne. Sitten kirjahyllykkä. Itse tehty kirjahyllykkä. Tonne. Ja sitten kirjat. Näitä on monia kirjoja. Itse asiassa monia vaan. Näin paljon. Wow. Noin. Nämä kaikki tietysti tulee olemaan heppakirjoja. Ja tää alkaa siitä, kun nää niinkun avas niinkun eilen periaatteessa tän ratsastuskoulun. Ja sitten tää tämän lapsi esittää. Mulla on 15 minuuttia. Aikaa jäljellä, mutta sehän ehkä riittää, että tää ei ehkä riitä. Anyway, nyt vessanpytty. Päästään tänne yläkertaan. Tonne. Sitten täältä lattialta otetaan tommonen
tämä iso kaappi. Ehkä mitä vessaa tulisi niinku tonne parvekkeelle. Tässä on tämmönen muovipussi. Niin. Noin. Ja tämä tänne. Noin. Sitten mitäs muuta tänne voisi tulla? Tuossa on toi uusi eläinlääkäriauto. Nämä ainakin vielä on. Tämä tulee tonne. Eiku. Tonne noin. Siis mä en tiedä, riittääks tää. Varmasti riittää. Toivon, että riittää. Ja noin. Itse asiassa vessa on vähän valoa. Koska täällähän on. Eiku. Näitä ois pystynyt leikkaamaan. Se on tämmöset saksikuvat. Nää ois pystynyt niinku pätkimään esimerkiksi tänne seinään. Tänne ois saanut valot. Eli tännekin ois saanut valot. En mä usko, että se ois kuitenkaan mennyt ihan silleen. Mut joo. Enää ei ollut mitään muuta. Tallialue on vielä vähän sotkussa. Ja tää tosiaan tulee tallityöntekijäksi. Joo. Mut tämmönen oli nyt tää video. Ja nähdään ensi videossa.